Moi. Putin oli tällä viikolla Pohjois-Koreassa. Siinä onkin Venäjän presidentille sopiva bestis. Kommunistinen diktaattori, jonka kommunistisessa ihannemaassa eliitti voi hyvin, rahat pannaan aseisiin ja tavallinen kansa elää köyhyydessä ja näkee jopa nälkää. Gaasassa Hamasin aloittama sota jatkuu. Sinne olisi välttämättä nyt saatava tulitauko, eli tämä sopimus, mikä on ollut ilmassa, pitäisi hyväksyä. Tappaminen loppuisi, kärsimykset loppuisi. Samanaikaisesti Iran jatkaa sotaa Israelia vastaan Hizbollahin kautta Pohjois-Israelissa. Israelin ei pidä mennä tähän ansaan ja hyökätä Libanoniin. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Oulussa tapahtui perätysten kaksi raakaa puukotusta, joilla hyvin todennäköisesti myös jälkimmäisellä on rasistiset motiivit. Aivan hirvittävää, että tällaista tapahtuu meidän kaduilla ja kauppakeskuksissa. Jokainen järkevä ihminen ei tuomitse pelkästään näitä väkivallan tekoja, vaan tuomitsee rasismin. Mutta ongelma on sama kuin vuosi sitten kesällä. Sanotaan, että nyt tarvitaan konkreettisia tekoja rasismia vastaan, sen torjumiseksi ja kitkemiseksi. Sanotaan, että ei riitä, että pääministeri Orpo sanoo, että rasismille on nollatoleranssi, tai hän sanoo, että emme hallituksessa, emmekä Suomessa hyväksy minkäänlaista rasismia. Siis tämä ei riitä. No, mä oon samaa mieltä. Mutta mitä konkreettisia ehdotuksia nämä Tuija Saresmat ja yhdenvertaisuusvaltuutetut ja kumppanit, mitä konkreettisia ehdotuksia he ovat tehneet rasismin torjumiseksi ja kitkemiseksi? Oletteko te kuullut? Minä en ole kuullut juurikaan. Mulla on nyt itselläni muutama konkreettinen ajatus. Ensinnäkin, yksi. Kaikkien puolueiden pitäisi nykyistä vahvemmin puuttua kaikilla tasoilla, en puhu pelkästään kansanedustajista, vaan myös valtuutetuista jäsenistä, kaikilla tasoilla ilmenevään erilaiseen rasistiseen kirjoitteluun, huulenheittoon, rasistisiin vihjailuun. Tämä on se ensimmäinen, mitä pitäisi tehdä. Tällä tarkoitan myös antisemitististä esiintymistä, siis juutalaisvastaista esiintymistä, joka juutalaisviha on osa rasismia. Tämä siis koskee myös niitä poliitikkoja, jotka osallistuvat mielenosoituksiin, jossa huudetaan Jordanjoelta Välimerelle, Palestiina olkoon vapaa, joka tarkoittaa maailman ainoan juutalaisvaltion hävittämistä, joka siis on juutalaisvastainen ja tässä mielessä rasistinen huuto, ainakin lähtökohtaisesti. Toiseksi, mitä ehdotan, on se, ja tämä koskee tietysti muutakin kuin rasistista väkivaltaa. Poliisille pitää Suomessa antaa kaikki ne toimivaltuudet, jotka oikeusvaltiossa voidaan poliisille antaa. Tämä koskee esimerkiksi viranomaisten välistä tiedonvaihtoa ja esimerkiksi sellaista Suomessa jo vuosia turhaan esillä ollutta kysymystä, että poliisi saisi katsoa rikospaikalta, vaikkapa raiskauksesta tai taposta löytyneitä sormenjälkiä poliisien vanhojen rekisterien lisäksi myös passirekisteristä ja ulkomaalaisten rekisteristä. Kolmanneksi, nimittäin näiden tuolla somen pohjamudissa olevien äijien ja muiden keski-ikäisten vouhottajien suhteen ei ole kovin paljon tehtävissä, mutta kolmanneksi, jotta lapsiin ja nuoriin voitaisiin vaikuttaa, niin mä ehdotan, että ensi syksynä kaikissa Suomen kouluissa järjestetään opetushallituksen toimesta tai johdolla rasismin vastainen päivä, jolloin kouluopetuksessa, historiassa, maantiedossa, kielissä ja koulun yhteisissä tilaisuuksissa puhutaan rasismista, puhutaan rasismia vastaan. Ja
sinne pitäisi saada myös tämmöisiä kokemusasiantuntijoita. Voin niminä mainitsa esimerkiksi Asissa Hossaini, Ujuni Ahmed. Siinä olisi kaksi hyvää puhujaa, jotka eivät tietysti joka kouluun ehdi, mutta voisivat useissa kouluissa olla tästä aiheesta puhumassa. Tällä viikolla perustuslakivaliokunta antoi ääni 15-2 lausuntonsa niin sanotusta rajaturvallisuuslaista. Tähän asiaan mä palaan varmaan vielä viikon päästä, mutta luen nyt yhden hyvin tärkeän kappaleen tästä perustuslakivaliokunnan lausunnosta. Sitaatti. Mikäli oikeusvaltion täysivaltaisuus ja kansallinen turvallisuus ovat vakavassa vaarassa, oikeusvaltiollakin täytyy perustuslakivaliokunnan mielestä olla oikeus ryhtyä sellaisiin toimenpiteisiin, jotka ovat vaaran torjumiseksi välttämättömiä, vaikka välttämättömät torjuntatoimenpiteet näyttäisivätkin olevan ristiriidassa ihmisoikeusvelvoitteiden kanssa, jos niitä, siis ihmisoikeusvelvoitteita, laadittaessa ja niihin sitouduttaessa kyseisen kaltaista vakavaa vaaraa aiheuttavaa toimintaa ei ole osattu ottaa huomioon. Sitaatti kiinni. Tässä on kyse siis eräänlaisesta demokratian itsepuolustuksesta, josta presidentti Kekkonen omalla tavallaan ja sen ajan puitteissa kirjoitti jo 1930-luvulla. Viime viikonvaihteessa keskusta ja RKP saivat uudet puheenjohtajat. Onnittelut Antti Kaikkoselle ja Anders Adlercreutzille. Molemmat puolueet ja varsinkin kepu korostaa, että ne ovat tämmöisiä politiikan keskivoimia. Kepu korostaa, että se on keskellä, se on sillanrakentaja, kun on nämä ääripäät. Sanottakoon nyt hyvin selvästi, että maltillinen keskustaoikeistolainen kokoomus ei ole mikään ääripää. Eikä myöskään toisella puolen maltillinen keskustavasemmistolainen SDP ole mikään ääripää. Päinvastoin. Kokoomus ja SDP kykenevät tarvittaessa yhteistyöhön ja ne ovat kyljiltään eräällä tavoin kiinni toisissaan. Ei siinä ole mitään tällaista railoa, jossa sitten keskivoima, keskustalainen puolue, keskusta olisi siltoja rakentamassa. Kyllä tässä keskivoimia ovat myös maltillinen oikeisto, maltillinen vasemmisto. Tämä tällä kertaa. Kaikille oikein hyvää juhannusta. Moikkaa! Vautsi, sä luit mun ajatuksia. Tää nimittäin pulla on just loppumassa. Hyvä, että tuli toinen. Mitäs sä mennät juhannuksena tehdä? Me ollaan menossa Hankaan. Mitäs siellä? No, me mennään leirintäalueelle ja varmaan saunaan ja uimaan. Siellä on kuulemma aina hyvät bileet. En tiedä, en ole koskaan ennen käynyt.